Tervetuloa Power Grip-podcastin neloskauden viimeiseen jaksoon. Mun nimi on Teemu Nissinen ja tänään mulla täällä vieraana Janne Kaakinen. Tervetuloa Janne PG-podcastiin. Kiitos paljon kutsusta. Erittäin mielenkiintoista päästä tähän mukaan ja katsotaan mitä tästä tulee. PG-podcast. Noniin, saat ihan alkuun esitellä, että kuka oot ja mistä tuut? Joo, mä oon Janne Kaakinen Helsingistä ja koko oikeastaan työurani tehnyt maahantuonnin kanssa, lähinnä urheilumaahantuontia ja välillä vähän muutakin, mutta maahantuontia viimeiset 20 vuotta. Nytten tällä hetkellä toimin Excelillä brand managerina ja valmistetaan kiekkoja ja muuta tuotteita siihen oheen. No sitten voit kertoa ihan itsestäsi, että milloin, missä ja miten sä oot päätynyt frisbeegolfin pariin aikana? No ensimmäisen kerran se oli 2016. Piti oikein tarkistaa vanhoista valokuvista juhannuksena. Mulla oli ollut jo siinä vaiheessa muutaman vuoden Westsiden kiekkoja, mutta niitä ei ollut tullut heitetty. Ja mä tiesin, kaverit oli käynyt ja näin. No sitten mä otin ne yksi juhannus mukaan mökille ja sitten perinteisesti otettiin joku koivu jostain ja 50 metrin päästä ja ensimmäinen heitto, niin kuin perus tuommoista rantafribaa heittää ja ihmettelee, että se muuten lähti tuonne jotkan suuntaan aika lujaa. Miten se ei lennä suoraan ollenkaan. Siinä sitten harjoiteltiin. Ei me kyllä saatu niin kuin koko juhannuksen aikana niitä lentää millään tavalla, mutta silti se oli ihan superhauskaa. No siitä sitten meni vähän pidemmän aikaa aina tähän koronavuoteen asti, kun korona alkoi 2020 ja niin kuin moni muukin, niin mä silloin ensimmäinen lockdown taisi Suomessa olla ja kavereiden kanssa heittämään ja se oli välittömästi jäin koukkuun. Mulla oli edelleen ne samat Westsiden kiekot ja mulla on edelleenkin yksi niistä, mitä on todella aktiivisesti käyttänyt ja heti 80-90 kiekkaa tuli heitettyä niin kuin välittömästi ja koko ajan se, että miten sä pystyt niin kuin kehittymään ja oppii uutta siinä lajissa, niin en yhtään ihmettele, että laji kasvaa näin räjähdysmäisesti tällä hetkellä. Juuri, ja se vie alkuun, ja sitten toki siinä ehkä lockdownin päällä ei ole vähän enemmän aikaa, niin siitähän se sitten siitä varmaan lähditte bongailemaan eri ratoja, ja toki pääkaupunkiseudullakin suht paljon, mutta siitä se sitten varmaan tällä perinteisellä kaavalla vähän enemmän kiekkoja kotiin, ja sitten aina frisbeegolf-radat sivulta katsoa, että mistä löytyy seuraava mesta. Ja kyllä, ja alkuun niin kuin oli Munkkiniemi oli niin kuin semmoinen, missä käytiin ja siellä oli hyvä tavallaan harjoitella, että oli siistiä kaikkea ja sitten ensimmäinen kerta tali ja kaikki luulot pois, varmaan joku plus 40 tulos ja ei muuta kuin takas Munkkiniemeen ja harjoitellaan sitten vähän näitä heittoja, että ei ole tuolla muiden jaloissa koko ajan. Joo, on se, siinä on vähän sit eroa, mutta se on hyvä, että meiltä löytyy paljon ratoja ja sitten on kaiken taso sille, niin se ei niin kuin, koska se, että jos se lähtee ekan kerran suoraan sinne taliin, niin se innostus voi äkkiä lopahtaa ja sitten se on siinä, mutta se oli hyvä, että teille löytyi Munkkiniemi ja sitten sä oot sitä myöhemmin alkanut visioimaan ja sä voit alkaa kertoa siitä vähän enemmän, eli edustat siis tosiaan uutta kiekkomerkkiä Exceliä, joka on juuri viikko sitten lanseerannut ensimmäisen kiekkonsa, niin kertoisitko alkuun, että mistä sai Excelin tarina alkunsa? Joo, no kuten sanoin, niin mähän hurahdin ihan täysin tähän hommaan ja sitten mennään pikkasen yli vuosi taaksepäin tässä ajassa. Työpaikka, missä silloin olin töissä, niin sitä koronan takia ajettiin alas sitten ja mä rupesin, että mitä mä haluaisin tehdä tavallaan isona sitten, että mitä mä oikeasti rakastan ja koko ajan ollut, niin kuin, että Friba on niin kuin ihan todella siisti homma. Ja sitten mä niin kuin, hei, kiekkoja ei saa tällä hetkellä mistään. Mä oon tehnyt parikymmentä vuotta maahantuontia. Mulla on aika hyvä tietämys urheiluvälineistä. Ja mä rupean tekemään kiekkoja. Ja sitten mä siinä kaksi päivää varmaan ruksailin paperille asioita ylös, mitä mä haluan tulevalta merkiltä. Ja mun piti siis aluksi perustaa ihan oma firma, oma brändi ja lähteä sitä tekemään. Mä olisin kaksi päivää kirjailu asioita paperille, ei muuta kuin sitten Power Gripin myymälään takkatielle ja katsoin, että toi kaveri näyttää siltä, että hän vetää tätä mestaa ja menin Kari Vesalalle siinä sanomaan, että kuka minä olen ja mä oon päättänyt, että mä rupean tekemään kiekkoja ja hirveä liuta kysymyksiä mulla ja
Ja käpä varmaan ajattelee, että näitä hulluja nyt löytyy niin kuin joka sormelle näköjään kuusi tällä hetkellä. Että no, Kari jakso siinä vastailla kiltisti kysymyksiin ja mä sain hirveästi tietoa ja apua Karilta sitten siinä vaiheessa. Ja sitten se siinä meni kuukauden päivät. Mä selvittelin paljon asioita, että miten frisbeegolfkiekkoja valmistetaan. Kävi ilmi, että se on niin kuin ehkä isompi juttu kuin valtion salaisuus. Sitä tietoa ei niin kuin löydä mistään. Jostain löydettiin jonkun 90-luvulta jonkun vanhan videon jostain Getawayn vanhalta YouTube-videolta ja tuolta se näyttää. Mutta kun sitä tietoa ei oikeasti, sitä ei vaan jaeta. No sitten kävi semmoinen homma siinä, että mun naapuri on Excelillä töissä ja hänen kanssaan mä sitten päivittelin monesti myös näitä asioita, että mä oon päättänyt tehdä oman brändin ja näin. Ja sitten heiltä tuli se, että no he on kanssa niin kuin viimeiset 7 vuotta jo niin kuin miettinyt, että pitäisi lähteä tuohon frisbeegolfiin mukaan. Että kun se on kasvava laji ollut koko ajan, mutta heillä ei ole niin kuin ollut oikeaa henkilöä siinä. Mä saman tien rapala nappasi tuosta poskipielestä kiinni ja mä suunnittelin sitten palaverin, missä oli Excelin edustajat paikalla. Sitten siinä oli Powergripin edustajat paikalla ja sitten oli Excelin tehtaan edustaja paikalla. Ja siinä tunti puolitoista pidettiin palaveria ja oikeastaan se oli myös samalla mulle vähän semmoinen työhaastattelu sitten siinä, että hommat lähti rullaamaan hyvinkin nopealla aikataululla eteenpäin. Tämä oli joskus varmaan kesä-heinäkuuta. Heinäkuuta varmaan, kun tämä palaveri pidettiin. Ja oliko tämä, niin kuin, puhutaanko nyt vielä 2020 vai 2021? 2021. Eli alle vuosi niin, sitten. Joo, 9 kuukautta sitten oli ensimmäisen pitsaus tästä pidetty sitten. Juuri näin. Ja mä päädyin sitä myöten sitten Excelille töihin ja mä sain ihan hirveästi apuja Powergripiltä niin kuin tässä alkuvaiheessa, että mitä pitäisi lähteä tekemään ja millä tavalla. Sieltä sain niin kuin tukea tähän kiekkojen tekniseen asiaan ja sitten tehtaan puolesta, kun meillä on Suomessa valmistaa nämä kiekot tehtaalla yli 30 vuoden osaaminen muovin valmistamisesta, niin me saatiin niin kuin saman tien monta asiaa nivottua siinä yhteen ja sitten otettiin tämmöinen todella haasteellinen aikataulu, eli tähän kevääseen pitää saada kiekot. Käytännössä sanotaan, että vuosi kaksi pitäisi niin kuin suunnitella ja miettiä kaikkea. Meillä oli tämmöinen vähän yli puolen vuoden aikataulu sitten tuosta viime syksystä, kun tämä oikeasti polkastiin käyntiin, laitettiin ekat muotit ja laitettiin, niin kuin ruvettiin muoveja etsimään ja että mikä muovi se toimii. Ja siinä on ollut niin kuin hirveä määrä haasteita. Joo. Matkan varrella, mutta samalla me myös päätettiin, että yhtään me ei haluta ulkopuolista apua tähän hommaan, että me halutaan heti tehdä kaikki virheet itse tässä hommassa. Joo. Ja niitä on tullut matkan varrella monta. Joo, ja voisin kuvitella, että vaikka muovin tekemisestä ja niin kuin salibändimailla Excel tuollaista, niin en tiedä, mutta voisin kuvitella, että ei se ihan samannäköinen kone välttämättä ole. Ja niin kuin, että uudet tietenkin erilaiset muotiosat ja näin. Mutta tosiaan Excelillä on erittäin pitkä linja osaamista salibändiä muun muassa erilaisten, no hiihtosauvojen ja erilaisten sauvojen parissa ylipäätään. Ja tosiaan muovia niin kuin salibändilavoissakin käytetään ja vähän samalla tyylillä kuitenkin tehdään, niin voitte avata vähän sitä, että onko kuitenkin uusi aluevaltaus frisbeegolf, niin minkälaisia haasteita tai yllätyksiä se on tuonut, vaikka pitkän linjan osaamista on muovin puolelta Excelillä ollut. Joo, no kyllä niin kuin itse luulin ja tehtaallakin oltiin alkuun, että joo, että muovia vaan ja laitetaan muotti kasaan ja tehdään kiekkoja. Voi että kuinka väärässä me kaikki oltiin. Siis ei voi niin kuin, vaikka laite on sama, mikä tekee ja tekniikka on sama, mutta frisbee-kiekon valmistaminen kaikkineen pienine nyansseineen niin on äärimmäisen haastavaa. Se vaatii kokeilua ja siihen vaikuttaa niin moni eri asia, että vaikka tietokoneella sulla on joka ikinen parametri aina samalla tavalla nanosekunnilleen, sieltä tulee 15 hyvää kiekkoa, sitten tulee 3 huonoa kiekkoa ja sitten taas tulee hyviä kiekkoja. Kukaan ei tiedä, että minkä takia ne 3 huonoa kiekkoa tulee siihen väliin. Juuri. Tämmöisten asioiden kanssa painiminen on niin kuin se on ollut samalla todella mukavaa
mutta myös todella ärsyttävää, kun ei tiedä. Mutta sitä on oppinut koko ajan tekemään paremmin ja paremmin. Ihan ekat kiekot, kun mitkä tuli meillä ulos muotista, niin ne on semmoisia soppakulhoja. Ei paperi ees saa siiven alle. Että ne oli aika jännän näköisiä, kun ei tiennyt edes mikä muovi on ja kokeiltiin vähän kaiken näköisiä siinä alkuun. Joo, ja sitähän ei niin kuin, mikä on sitten niin eri, että tuommoinen salibändin lapa, siinä on tietynlainen, no varmaan voisin kuvitella, että ihan erilaisista muoveista tehdään, mutta kyllä. Sitten se niin kuin itsessään se lapa on niin erilainen, että jos lähdetään vaikka tuommoista jotain frisbee golf driveria tekee, missä se kansi on niin ohkainen ja sitten se massa on siellä reunalla, niin sitten se sen niin kuin jäädyttäminen, ja jotta siihen saa sen oikean muodon ja siinä on oikeanlainen dome tai kupu, miksi sitä haluaa kutsua, niin se, ja sitten sen tekeminen, että sieltä saa ensiksi 5 ja 10 ja sitten 100 ja sitten sen jälkeen 1000 ja siitä näin, niin se on haasteellista kyllä, että ja varmaan kaikki kuuntelijatkin, jos on niin kuin perillä eri valmistajista ja sitten, että kun ostaa tänään kiekon ja 2 vuoden päästä, niin siellä erien välillä saattaa olla tai onkin omat toleranssit ja vaihtelut. Ja kyllä, siitähän laji-ihmiset on tottuneita siihen. Joo, eli juuri nämä eri muovierätkin vaikuttaa, vaikka me tilataan täysin samaa muovia, niin niissä on aina pieniä eroja. Ilman kosteus vaikuttaa, minkä värisen kiekon sä teet, sekin vaikuttaa. Siinä on niin kuin monta eri muuttujaa kyllä siinä valmistamisessa. PG Podcast. Kun tästä tulee ulos, niin te olette viikko aikaisemmin lanseerannut alkuun heti 2 uutta kiekkoa. Nämä ensimmäiset kiekot on approach-kiekko nimeltä Havu ja lähestymiskiekko nimeltä Kanto. Niin kertoisitko vähän, että mistä nämä kiekot sai alkunsa ja miten olette sitten päätynyt lopulliseen versioon, ja voit sitten myös kertoa vähän tätä teidän teemaa? Sen verran pystyn tässäkin paljastamaan, että alkuun meidän piti 5 kiekkoa nyt lanseerata heti tähän alkuun, mutta maailmalla on tilanteet vähän mullin mallin tällä hetkellä. Ne on vaikuttanut hyvinkin paljon siihen, että me jouduttiin valitettavasti karsimaan tätä ensimmäisen lanseerauksen 5 kiekosta tulla alaspäin 2 kiekkoon, koska Kiinassa mistä me ollaan meidän muottirungot tilattu, niin siellä on ollut lockdowneja hyvinkin paljon, tullut paljon sen takia myöhästymistä, ei olla päästy tarpeeksi ajamaan sitten meidän prototyyppejä. Sitten me päätettiin, että me lähdetään keskittyä nyt sitten 2 kiekkoon alkuun. Pitää sanoa suoraan, että piti putteri tehdä toiseksi kiekoksi, mutta kun me ensimmäiset versiot siitä saatiin ulos, semmoiset, mitkä oikeasti niin kuin lensi hyvin, niin me todettiin, että tämähän muuten lentää sitten todella hyvin ja pitkälle. Että eihän tätä voi enää putteri niin kuin kategoriaan laittaa, että liitoa löytyi putteriksi aika paljon. Ja yleisesti, kun ihmiset on ensimmäistä kertaa tätä meidän havu approachia testannut, niin siellä on ensimmäisenä, oho, sehän lees muuten pitkälle. Ja hauska kiekko sinänsä, että kun sä laitat pikku antsaan tai pikku hysseen, niin se pitää sen koko matkan laskeutuen flättinä. Että se on semmoinen todella aloittelijoista pro-tason pelaajille aivan loistava kiekko. Ja tosiaan niin sen takia siitä se nimettiin nyt sitten approach-kiekoksi. Ja sitten toinen tämä meidän kanto, midari. Haluttiin ensimmäiseksi tehdä piidillinen midari, ja siinä kanssa niin liitoa tuli kyllä kiekolle tosi paljon, että oikeastaan virheiden kautta, kun ensimmäiset kiekot lähdetään tekemään, niin laskennat ei nyt välttämättä aina pidä ihan paikkaansa, että se muovilaatu, millä me aluksi laskettiin, kun siinä pitää ottaa huomioon muovin supistumisia ja kaikkiin, niin me ei silloin vielä täysin osattu niitä asioita, niin sen takia meidän kiekoissa on ihan pikkasen isompi halkaisia, mitä me aluksi ajateltiin. Sen takia niistä tuli sitten aika liitäviä pelejä, ja kun me huomattiin, että nämä 2 on nyt niin kuin todella hyviä kiekkoja, niin me sen takia lähdettiin niihin nyt keskittyä ja viilattiin niihin se muovi lopullisesti sitten niin kuin siihen muotoon, missä se tällä hetkellä on. Eli nyt meillä on yksi muovi, premium muovi, millä me valmistetaan nämä kiekot. Meillä on myös olemassa jo toinen muovi. Sitä vielä testaillaan tuossa ja katsotaan, missä vaiheessa se tuodaan sitten markkinoille. Mutta tarkoitus on, että tässä lähdetään sitten vähän vauhikkaammin tuomaan kiekkoja. Mutta oikeastaan tähän teemaan sitten, niin havu
kanto. Mulla oli itsellä jo silloin, kun mun piti omaa brändiä lähteä suunnittelemaan, niin Suomen metsä. Se oli niin kuin mulle ihan ensimmäisenä kirkkaana mielessä ja mä halusin lähteä oikeastaan juhlistaa sitä, että meillä on niin mahtava luonto ja kun me luonnossa liikutaan heitellen kiekkoja, niin se oli niin kuin semmoinen välitön ajatus ja muutenkin, niin tämä on nykyään, puhutaan ilmastosta paljon, niin meidän pitää vaalia tätä meidän ilmastoa ja kaunista luontoa, niin sen takia haluttiin tulla näillä suomalaisilla metsäaiheisilla sanoilla, ja se tulee myös jatkumaan sitten tulevaisuudessa, eikä näitä tulla myöskään kääntämään englanniksi, eli mennään suomalaisilla sanoilla myös sitten ympäri maailmaa tulevaisuudessa. Vähän vastaavasti, kun Westsidella oli suomenkielisiä nimiä Kalevalasta, toki heillä oli myös englanninkieliset, mutta teillä, että just on suomenkieliset ja suomalainen metsä ja näin, niin siitä tulee se suomalaisuus sitten esille ihan sama sitten, missä näitä kiekkoja heitetään tai sitten myydään, niin se Suomi näkyy sitten maailmankartalla, niin se on hieno juttu. Vähän tuossa sitten sanoit, että alkuun oli tarkoitus tehdä 5 kiekkoa, nyt se on 2 kiekkoa, niin minkälainen teillä on ajatus tuon tuotelinjaston laajentamisen suhteen sitten? Voisin kuvitella, että nämä 3 puuttuvaa on ainakin jollain aikamääreillä tulossa, niin kerro vähän tuosta tuotelinjaston laajentamisesta. Joo, eli meillä on hurjat tavoitteet, että meillä olisi 10-15 moldia tämän vuoden lopussa. Ja nyt tarkoitus on, että toukokuun loppupuolella saataisiin meidän fairway driveri. Ja sitten meiltä tulee heti kesäkuulle jo varmasti niin vakaampaa väylistä, vakaampaa driveria. Puttiputteri tulee sieltä sitten omalla muovillansa ja ihan puttimuovilla. Ja siitä lähdetään koko ajan menee eteenpäin. Alkuun halutaan hyvin, hyvin paljon niin kuin enemmän pro-pelaajien kautta mennä. Ja sitten loppukesästä ruvetaan sitten tekemään vähän noita alivakaampia kiekkoja sitten mallistoon myös mukaan. Toi havu ja kanto, niin nekin just kuulosti kuitenkin, että niitä voi kaikki heittää, että ei tässä pelkästään mitään niin kuin jyrmyjä niin sanotusti tehdä, vaan että nämä on ainakin kuulostaa liitäviltä peleiltä, millä sitten kaikki voi heitellä ja sitten sieltä spektrin jokaisesta päästä sitten, että eri nopeuksista ja eri vakauksista tulossa ja toi kuulostaa kyllä aika myös samalla hullulta suunnitelmalta, jos miettii, että 9 kuukautta sitten oot tämän pitsannut ekan kerran ja siitä sitten 5-16-17 kuukautta eteenpäin, niin pitäisi olla 10-15 malliin. Ja sitten kaikki eri maailmantilanteet plus, niin kun, että joutuu firma opetella tänne totta kai muoveista pitkän linjan osaaminen, mutta sitten ihan uuteen tuoteperheeseen ja kuten mainitsit noista haasteista, niin suoraan syvään päähän niin sanotusti. Ja jos ei nyt ole 10 tai 15, mutta ainakin niin kun, niitä nyt tulee kuitenkin useampia ja mitä ymmärrän niin kuin rivien välistä, että niitä moldeja on mahdollisesti olemassa ja ehkä testattu jotain, mutta siis kuitenkin, että lisää on tulossa joka tapauksessa. Tuleeko 10 tai 15, niin se on sitten jää nähtäväksi, mutta näitä sitten viimeistään ensi vuonna lisää. Joo, se on tavoite, on se 10-15 tällä hetkellä ja sitten myöskin reput ja repuista valitettavasti joudun nyt sanoa, että ne on vähän aikataulussa myöhässä. Tai valmistus on suurin piirtein ajoissa, vaikka Kiinassa olikin nyt vähän, eli meidän ekat reput tosiaan valmistaan Kiinassa, mutta siellä nämä koronalockdownit on vaikuttanut ja sitten se, että ne piti tulla junalla nytten tässä, mutta valitettavasta syistä toi juna ei nytten kulje tuosta itärajan lävitse. Venäjä on suljettu ja nyt mietitään vaihtoehtoista reittiä nytten niille, että saataisiin kesäksi sitten reppuja Suomeen. Ja onko niin kuin bagien puolesta niin yksi reppu sitten tulossa vai oliko sieltä jotain muita suunnitelmia sitten myös? Sieltä tulee nyt sitten heti alkuun 3 reppua. No niin eihän niitäkään nyt yhdellä parane, ei kehtaa lähteä, että kolmella suoraan. Ei. Kyllä meillä on niin kuin heti alkuun tässä, että jos me halutaan lähteä niin kuin tekemään pienesti asioita, niin sitten me tehdään pienesti hamaan tulevaisuuteen asti sitä juttua. Kyllä me niin kun heti halutaan hyppää syvään päätyä, mennä isosti. Okei, välillä voi tulla siellä
myöhästymisiä tai jotain pieniä ongelmia varmasti tuleekin, mutta kyllä meillä on niin kuin se iso visio siinä, että me halutaan lähteä kehittämään lajia vahvasti, tuomaan uutta, tuomaan Excelin osaaminen tähän lajiin ja sitä kautta niin kuin kasvaa niin kuin isosti ja meillä on myös tehtaalla niin kuin todella isot kapasiteetit valmiina sitä varten, että sitten kun lähtee tai sitä mukaan kun kiekkoja myydään, niin me pystytään lisätä sitä meidän kapasiteettia sitten kanssa. No mainitsitkin tuosta, että teillä on isoja tavoitteita ja niin kuin suoraan syvään päähän, niin no minkälaisia tavoitteita Excelillä on sitten kehittää lajia ja miten ehkä ylipäänsä näette frisbeegolfin noin niin kuin ikään kuin ulkopuolisen silmin ja mihin te haluatte vaikuttaa? Joo, no siis nythän kun tämä laji on meidän näkökulmasta justiinsa siinä kynnyksellä, että tämä breikkaa tosi isosti. Nyt tehdään valtavan kokoisia pelaajasopimuksia jo tällä hetkellä maailmalla. Ollaan myös niin kuin huomattu, että tässä on edelleenkin sitten tiettyjä ongelmia kanssa. Ei ole välttämättä ongelmia, mutta kaikki ei ole kerennyt tullut tässä mukaan, eli halutaan just lähteä miettimään, että miten sitä pelaajien valmennusta voidaan lähteä kehittämään. Tästä lajista puuttuu semmoinen valmennuspolku tai semmoinen ammattitaitoinen valmennus, mitä voidaan junioreista asti lähteä viemään eteenpäin. Okei, Suomessa meillä on jo aika hyvin ne asiat, mutta sitten kun mennään Eurooppaan, missä laji on vielä aika alkutekijöissä Keski-Euroopassa, niin pitäisi saada semmoinen rakennettua oikeastaan, ei pelkästään tekninen valmennus, vaan myös sitten henkinen valmennus siihen samaan, jotta pelaajat pystyy kehittymään ja myöskin urheilemaan sitten huipputasolla. Kun sponsoreita on, pelaajia on, raha vaihtaa omistajaa, tulee paljon TV-näkyvyyttä, niin kyllä siinä pitää niin kuin myös se valmennus olla vahvasti mukana, että se on ammattitaitoista kaikin puolin. Tulee koko ajan enemmän isompia sopimuksia, kuten sanoit ja näin, niin myös se, että just media kiinnostuu enemmän ja nämä pelaajathan on entistä enemmän niin kuin valokeilassa. Et ennen ei ole montaa vuotta, kun kuitenkin vaikka joo oli videoita ja näin, niin kuitenkin pieni laji ja ei ehkä vastaavanlaiseen valokeilaan sitten ihan kaikki pelaajat joutuneet. Koko ajan se paine myös kasvaa niin kuin pelaajien päässä ja pitää performoitua jatkuvasti viikko toisensa jälkeen ja niin kuin koko ajan mitä enemmän tulee ihmisiä lain pariin, niin sitten sieltä tulee hyvää ja huonoa, niin siinä on varmasti myös henkiselläkin valmennuksen puolella on varmasti paljon mitä pitäisi lajiin tuoda, koska se on sellainen paikka, mihin ei ole totuttu ja sitten se tulee nopeasti kaikki, niin kuin tässä on parissa vuodessa käynyt, niin siihen voi olla vaikea sitten ihmisten adjustoitua. Kyllä, ja sitten kun ajatellaan, tämä laji on nuoria, ajatellaan vaikka hiihtoa, missä Excelillä on vahva osaaminen, niin siellä niin kuin se liiton tuki on valtava. Sitä kautta järjestetään valmennukset, leirit, myöskin rahapolitiikka pyörii tietyltä osin sen liiton ympäriltä. Sitten on henkilökohtaiset valmentajat. Se koko vuosi on tavallaan valmennuksen näkökulmasta suunniteltu valmiiksi sille urheilijalle. Urheilija suorittaa, kun Frivassa vielä mennään hyvin pitkälti silleen, että se pelaaja itse suunnittelee sen seuraavan vuoden. Tässä vaiheessa tehdään tätä, tässä vaiheessa tehdään tätä. Onko se jokaiselle oikea tapa, pystyykö jokainen pelaaja itse suunnittelemaan ja toteuttamaan sitä. Toisella se toimii paremmin, osalle pitäisi antaa enemmän sitä valmennuksellista apua siihen. Sen verran vielä kysyn noista, tosiaan teillä tarkoitus lähteä tätä viemään eteenpäin. Tuossa teillä on ilmeisesti myös tavoite sponsoroida myös jonkun verta pelaajia. Tuossa on ainakin muutamia suomalaisia. Olen nähnyt somessa, että on sainattu, niin kerrotko vähän siitä, minkälaisia ajatuksia niin kuin ton puolesta. Onko teillä tarkoitus laajentaa tätä vientistä enemmän ja sitten myös ulkomailta ja näin päin pois? Joo, no tällä hetkellähän meillä on tuolla Silva Saarinen, viime vuoden Junnu EM-voittaja ja mahtava tulevaisuuden toivo naisten puolelle. Sitten meillä on Christian Koksa ja Samuel Hänninen sitten miesten puolelta. Ja me nyt alkuun pidetään todella niin kuin pienenä tämä meidän ryhmä ja kehitytään heidän kanssaan sitten eteenpäin ja rakennetaan tätä koko Exceliä. Mä saan heiltä valtavasti apuja
tuotekehittelyyn, mä saan heiltä palautetta ja viedään heidän kanssaan tätä hommaa eteenpäin. Sitten kun me saadaan isommin jalansijaa toivottavasti markkinoilta, niin sitten me pystytään ja halutaan lähteä niin kuin enemmän tukemaan urheilijoita tässä toimessa. Ja sitten kun mennään tuonne Jenkkilään tulevaisuudessa, niin tietenkin me tarvitaan sieltä myös tiettyjä kasvoja, että me saadaan enemmän näkyvyyttä olla rapakon takana, niin sanotusti. BG Podcast. Minkälaisia tavoitteita te olette asettanut ja minkälainen hinku ja visio teillä on sitten lähteä maailmalle? Tosiaan nämä ensimmäiset kiekot on nyt julkaistu Suomessa ja mihin tässä tähtää ja millä aikataululla mahdollisesti sitten maailman valloitukseen? Joo, no tämähän oli nyt tämä Suomen lanseeraus sille, että mehän haluttiin, se oli jo alusta asti selvä, että me halutaan vain ja ainoastaan erikoisliikkeissä, jolla on kivijalkakauppa, niin se lanseeraus tehdään heidän kanssaan. He antavat todella paljon lajille, niin me halutaan antaa myös heille, eli heille tämä lanseeraus. Sitten seuraavissa stepeissä niin meillä tulee sitten verkkokaupat, sitten lähdetään Eurooppaan. Me mennään nimenomaan niin kuin erikoisliikkeiden ja verkkokauppojen kautta alkuun. Sitten myöhemmässä vaiheessa, kun saadaan kapasiteettia isommaksi, niin sitten tulee muut toimijat Euroopan tasolla mukaan. Ja syksyllä meillä on nyt sitten tarkoitus lähteä Jenkkilään ja sinne mä voin ilokseni tässä todeta, että me ollaan saatu Power Gripiltä niin kuin koko matka tässä todella valtavasti tukea. Ja Power Grip tulee toimimaan Excel-kiekkojen maahantuojana Jenkeissä ja he tulevat myöskin hoitamaan meidän kaiken myynnin Jenkkien päädyssä. Eli Power Grip USA tulee olemaan Excel-kiekkojen jälleenmyyjä. He jakelee muille kaupoille ja näin päin pois. Niin. Kyllä, eli heillä on jo niin kuin valtava osaaminen. He ovat Euroopan suurin, taitavat olla maailman toiseksi suurin tällä hetkellä, kun tavoite olla maailman suurin. Ja meillä on hinku totta kai kasvaa tässä, niin miksei. Me ollaan nyt tässä 9 kuukautta tehty jo yhteistä matkaa, niin tämä oli niin kuin tämmöinen aika luonnollinen juttu, että he hoitavat meidän jälleenmyynnin sitten yksinoikeudella tuolla Jenkkilässä. No mites nyt sitten? 2 kiekkoa ulkona. Mitä kanavia kuuntelijoiden kannattaa laittaa seurantaan? Mistä voi seuraa sitten Excelin frisbeegolf-matkaa tässä, kun te lähdette laajentumaan? Joo, eli Excel Disc on Instagramissa. Sitten kaikki suomalaiset kivijalkakaupat, ketä on, niin niistä saa ja heidän verkkokaupoistaan saa meidän tuotteita. Ja sitten tässä alkukesän aikana niin myös meidän oma verkkokauppa tulee sitten aukeamaan. Ja siitä nytten sen verran, että siellä tulee olemaan meidän kaikki tämmöiset perusstokkikiekot, perusreput. Ja me halutaan, että noi kaikki meidän erikoiskiekot, mitä aina on, niin ne on sitten vaan tuolta erikoismyymälöistä saatavilla. Eli me tehdään tämmöinen tiukka jaottelu sen suhteen sitten. Okei, eli tuosta ymmärrän, että tulee olemaan niin kuin stokkikiekkoja ja sitten te teette erikoispainoksia, oli se sitten erikoistämpeillä, erikois jollain väreillä, kuvioineilla, ymmärränkö kyllä, oikein? Kyllä, mahdolliset tulevat pelaajakiekot ja nämä, niin ne juuri tulee sitten olemaan erikoismyymälöiden myynnissä. Ja sitten stokkikiekko tulee olemaan vähän niin kuin joka paikassa. Kyllä. Mitäs teillä oli vielä tuossa, just ainakin näin, että te lähditte tuohon Euroopan Pro Tourin yhteistyökumppaniksi. Oliko teillä vielä niinku kisojen puolesta jotain niinku suunnitelmia? Tässä pikkuhiljaa julkaistaan niitä, mutta Euroopan Pro Tour on mahtava olla mukana ja päästään sitä kautta rakentaa tai tukemaan ja ribaskeneä ympäri Eurooppaa. Siellä meillä on kaiken näköisiä hassuja suunnitelmia myös sitten tänne syksyyn, niistä myöhemmin lisää. Mm. Sitten meillä on isoimpana on tuossa oma Excel Openi, mikä on heinäkuun ensimmäisenä viikonloppuna. Tällä hetkellä on yksilökilpailut on jo täynnä ja vielä on tilaa ollut tuolla pari kilpailussa. Järjestetään semmoinen hyvän mielen pari kilpailu siellä perjantaina 1. heinäkuuta, eli sinne ei vaadita lisenssiä eikä mitään sitten. Niin millä radalla tämä? Joo, Tammisaaressa. No niin. Ja siellä varmaan sitten voisin kuvitella, että pääsee myös tutustua Excelin kiekkoihin ja ehkä saattaa olla, mutta jotain myös, mitä ei ole vielä julkaistu, jotain prototyyppejä. Ehkä.
katsotaan, mitä kaikkea siihen mennessä keretään valmistaa. Et nyt ollaan just, kun on saatu lanseeraukset ja näin, niin on vähän semmoinen pikkusen huhhuh, mutta eiköhän mennä vauhilla eteenpäin ja heti kun aina saadaan jotain, niin kyllä me niitä sitten myöskin julkaistaan. Peke Podcast. No minkälaisia loppusanoja sulla olisi ehkä tässä kohtaa kuuntelijoille? Tuossa on aika vauhdikkaasti menty ja nyt on kuuntelijoille aika selväksi tullut, että mistä Excel on saanut alkunsa ja minkälaista mahdollisesti luvassa ja mikä teillä on tavoitteena. Niin minkälaisia loppusanoja sulla on tähän podcast-jakson loppuun? No oikeastaan se, että pitäkää hauskaa, kun käytte heittämässä ja muistakaa pitää sitä freeball-spirittiä yllä. Muistakaa palauttaa kiekot, mitä löydätte. Se on, että täällä on paljon, tietenkin kun laji kasvaa vauhdikkaasti, niin tulee semmoisia ikäviä sivujuonteitakin tuolta, mutta pidetään yhdessä hauskaa, kunnioitetaan toisiimme, ei roskata metsää. Ihan, se on niin kuin, että kunnioitetaan tätä metsää, mikä meillä on, ja niin meillä on kaikilla yhdessä hauskempaa sitten heitellä. Hienoa. Mä kiitän Janne sun ajasta tällä kertaa ja oli erittäin, erittäin mielenkiintoista kuulla sitten tämmöistä uudesta merkistä ja uusista kuvioista ja tosiaan, että kuinka nopeasti tämä homma kokonaan saatu pakettiin, vaikka Excelillä, kuten alkuun mainitsit, niin 7 vuotta hän oli miettinyt tätä, mutta sitten siinä tarvittiin yksi hullu mukaan vielä, vielä ja lähteä tätä toteuttaa, niin oikein hienoa oli jakaa tämä hetki sun kanssa ja kuulla tuosta ja erittäin hienoa, että saadaan sitten uusi suomalainen frisbee-valmistaja myös tonne, että kyllä aina muutamalle valmistajalle tilaa riittää sitten tuolla kentässä. Joo, kyllä riittää, että kun katsoo viime kesää, kun oli oikeastaan kiekot kaikkialta loppu, niin kyllä tänne riittää. Ja mä haluaisin vielä tässä loppuun niin myöskin antaa erityiskiitoksen sitten, ketä tässä on matkassa nyt ollut alkuun mukana, niin Dead Fish Artworks, joka meidän kaikki stampit suunnittelee, ja Käntsi, joka on ollut paljon tukemassa tässä, ja sitten Erno ja Kari Vesala, sitten erityiskiitokset haluan antaa heille, että ilman heitä niin ei oltaisi vielä tässä vaiheessa. Ja kuuntelijoille tässä kohti haluan kiittää teidän mukanaolosta. Tässä on neloskauden viimeinen jakso, 10 jaksoa saatiin taas ulos ja kiitos kun olette olleet joka viikko mukana ja laittakaahan PG-somet seurantaa ja eiköhän me taas ilmoiteta tuossa kun uutta kautta on tulossa sitten ja uusia jaksoja, niin eiköhän näitäkin saada taas nauhoiteltua myöhemmin lisää ja niistä sitten tuonnempana ja ilmoitellaan. Niin kiitoksia Janne mukanaolosta ja kiitoksia Teemu. Kiitos kuuntelijat ja kuullaan seuraavalla kerralla. Kiitos kaikille. Moi moi. Moi moi.